Mia, Elina, me tarjoillaan väliaika. Erilaisia lähestymistapoja luovuuteen, ryhmätyöskentelyyn ja vuorovaikutustaitoihin erilaisten musiikki-improvisointiharjoitusten avulla. Yo mä, yo bit, yo mä, yo bit, yo mä, yo. Puoli tuntia yhdessä, te saatte vaikka vähän leikkiä. Oot sä soittanut bändissä, sä saat vaikka räppiä. Tässä sulle kapula, rytmimuna, marakassi, huuliharppu, pitkä huilu. Muka, piano. Tarinan nyt kerrotaan, yksi sana kerrotaan.